Tervetuloa Elämyskeskus Aeronautikaan. Mitäs täällä oikein voi tehdä? Lähdetäänpä Sandran kanssa talokierrokselle. Heti yläkerrasta löytyy 10 hengen virtuaalipeliareena. Sen takana puolestaan on meidän avara ja tyylikäs kokoussiipi erilaisine ryhmätyötiloineen. Koko yläkerrasta on esteetön näkymä surffialtaille. Jos et itse uskaltaudu surffaamaan, täällä surffiparvella voi rauhassa chillailla ja ihailla menoa. Talon sydämessä on ihana ravintola Aeronamnam, joka tarjoilee upeita makuelämyksiä lounaasta alakartteannoksiin. Toisesta päädystä löytyy meidän vetonaula, eli Suomen korkein tuulitunneli. Täällä pääsee testaamaan vapaapudotusta. Alakerrassa koulutetaankin jo uusia lentäjiä. Tällä käytävällä sijaitsevat meidän surfipukuhuoneet ja saunat. VIP-saunaan ja loungeen pääsee omasta ovesta, ja täällä on myös meidän suurin kokoushuone. Näissä tiloissa kelpaa kokoustaa pitkän kaavan mukaan. Vielä nopea kurkkaus saunatiloihin, ja sitten sujahdetaankin suoraan poreammeeseen ja surffialtaille. Surffaus sopii kaiken ikäisille, ja surffata voi sekä mahallaan että seisallaan. Tästä vierestä pääsee surffibaariin, jossa voi laulaa vaikka karaokea. Siinä oli meidän nopea talokierros. Jäikö kysyttävää? Nähdään pian!